Ja hyvää päivää. Se olisi sitten Tyrnävän rynkytysten aika ja tästä ollaan kohti lähtöpaikkaa ajelemassa tuosta APCltä ja mukana näyttäisi olevan tuommoinen 6 pyörää tästä APCltä ja tuolla lähtöpaikalla on sitten lisää. Mutta sen isommita puheitta, sadetta väistelle, katsotaan miten käy. Aika kovia sateita luvattiin tälle päivälle tonne iltaan, mutta jos me ehittäisi ennen sitä vaikka pois jo metästä, sitä ei koskaan tiedä kauan näissä hommissa menee, mutta toivotaan, että se olisi semmonen nopee. Ja eikä kastuttaisi ihan kauhean pahasti. Mutta ei mitään, hei, lähdetään katsomaan mitä Tyrnävän rynkytyksillä näin 2026 kesäeditionissa on tarjolla, että sitten syksyllä lisää. Nyt on ollut tosi kuivaa, niin en odota ainakaan mitään hirvetä suotaisteluita eikä muuta jumittamista sen takia, että olisi märkää. Ja mitä on käynyt vähän katselemassa paikkoja, niin tosiaan kaikki on, mitkä normaalisti on veden vallassa, niin on nyt kuivia, niin siinä mielessä varmaan nopeuttaa tätä hommaa aika paljon. Mutta ei mitään, lähdetään katsomaan tosiaan, ketä meitä on tuolla lähtöpaikalla odottamassa ja siitä sitten eteenpäin. Tervetuloa mukaan. Reissuun päästy. 14 pyörää laskin tuossa nopeasti, jos en ihan väärin laskenut, niin oli meitä lähtössä mukaan ja tosiaan todettiin, että sen verran tässä pölisee, niin mennään tällä peruskiertotyylillä taas. Osoittelen paikkaa ja sitten on sweeperi tuolla takana, niin ei tarvitse kenenkään pölyssä ajella, vaikka ei näissä tämmöisillä pohjilla pölisekään, ei sen puolen. Mutta ei mitään, niin tää on tämmönen alkulämpö tässä näin. Normaalisti tässäkin on vettä ihan hirveesti aina noissa montuissa, mutta nyt on kuivaa. On sinänsä mukavaa ajella, kun näkee, että kuinka pahoja kiviä tuolla pohjassa on. Pienemmälle polulle taas. On siellä vielä porukkaa takana ainakin, se on positiivinen asia, että kaikki ei ole eksynyt. Ei tässä nyt vielä montaa kurvia ollut, että sinänsä ihan hyväkin, jos ei ole vielä eksynyt. Ei kannattaisi tässä urassa ajaa, tietenkään kannattaisi mennä tuossa keskellä. Oho. Aina sitä tekee itsellensä vähän vaikeaksi nää hommat. Otin tuon takakamerankin nyt mukaan, niin saisi silläkin kuvattua, mutta pitää sitten katsoa, että missä kohdassa se laittaa päälle, kun tässä ehtii.
Mistä saa nykästyä? Ja kato kantaa pohjasta. Häh? Kantaa pohjasta. Joo. Mitä saa oikein mistä kiinni? Ei oikein. Mennäänkö se IMO vai menenkö minä? Niin se täytyy tehdä. Oho! Sammu! Helposti. Minä otan sieltä. Mikkonen kun keventää, nostaa persauksesta samalla. Ja otit sen remmin just pois siitä. No niin. No niin, se tuli keposesti. Miten se hiki tulee? Joo. Niin se vaan jostain Ihmeellistä. lähtee aina puskemaan. Oi pakoputki irrun. Joo. Kiinnikkeet poikki rungosta. Mistä vehkeestä? Serkosta? Niin tosta kaksitahista. Joo. Lippusiteillä korjattiin. Joo. Kyllä se siitä lähtee. Metallisia nippusitteitä kellään. On. Valtavantaa. Kyllä tippuu pakoputki. No niin. Huoltotoimet suoritettu. Lähdetään jatkaa matkaa. Pakoputki kiinnitetty. Mitä muuta siinä nippusiteitä tarvittiin vähän se joka suuntaan ja rautalangan pätkiä ja muuta.
päästiin tuolta pehmeältä hiekalta nyt takaisin vähän tämmöiseen metsäautomaisempaan maisemaan, niin taas mukavampi ajella. Koittaa muuten, että mulla on vielä tuo kamera tuolla takanakin mukaan. On se siellä. Vähän manailin tota omaa etujarrua nyt, että se on niinku, ottaa aika myöhään. Niin se on yllättävän hankala, kun sitä tarkassa ajossa, niin sitä etujarruakin olisi kiva vähän käyttää. Hirvi oli nyt, kerrankin näki tällä metässäkin hirve. Totta kai oli kamera pois päältä siinä vaiheessa, kun sen ensimmäisen kerran huomasi tuolta pusikosta. Mutta huomattavasti erilainen ajaa tänne suuntaan, kun viimeksi ajoin toiseen suuntaan. Tuntui, että oli helppoa maastoa tänne päin tuntuu, että on vähän enemmän keppejä tässä. Mutta joo, ei noita hirviä enää kauhean useasti täällä metässä. Mä en tiedä mikä siinä on. Ne on kyllä tosi hyviä maastoutumaan. Sitä montaa sekuntia ei näe, kun se tosta ohi menee. Ai jäi hyvän näköistä setti. Siinähän sitä porukkaa menee.
Ja tässä on vaan hiki tulee. Melkoista hommaa. Tunti 45 kokonaisaika tällä hetkellä ja 40 kilometriä ajettu. Tässä vielä on jonkun verran hikoilua ennen kuin... No, meillä on siinä se huoltoasema pysähdys, niin siinä voi tietenkin sitten pitää pientä taukoa. Tuossa nyt olikin tuommoista siirtymää nyt, niin ja tämäkin on tämmöistä siirtymäajoa tässä nyt. Ei silleen tankit tyhjenekään tällaisessa. Hirvi oli yhdessä vaiheessa. Juho oli mun takana. Oli joo. Oli iso uros. Joo. Hyvä, että menikö sitten keulilta, ettei se jäänyt jää pälli. Ois saattanut vähän kopistella. All right. Älkää alkako hirveän paljon röyhyttelemään, kun ajetaan tää ja mennään sen tankkaa sitten. Mutta ottakaa jotain juomista. Elikkä nyt tulee tää kivikkopätkä tässä. Tää on 2,7 kilometriä. Semmoista... Ei, siellä lopussa on vähän isompaa kivimurkulaa, niin kattokaa tarkasti, kun ajatte siitä. Ja antakaa toiselle tilaa sitten, jos joku kaatuu, niin ei tarvitse itse kaatua sitten perässä. On niinku vanhassa hetekassa saatana ois tässä pyörä. Sehän se on pahin, kun menee kaatumaan. Pitää nostaa pyörä, niin meneekin vähän nopeammin tuota energiaa. Täällä on muuten satanut vettä. Enemmän. Heti jo nää kivet paljon liukkaampia.
Child of blood, feelings gone. Walking on the wild, walking on the wild. Don't know why, don't know why, don't know why. Radio playing the cesspool street. Oh, running down nightmares that used to be dreams. Walking on a wild, walking on a wild. And I don't know why. I don't mind the hustle and the tussle. I don't mind the grind. Hyvä, hyvä. Nyt on pohja päällä. Niin se on. Se on siinä. Ja siinä. Parkissa hyvin. Kyllä. Aika fyysinen. Oh. Siksi mä sanoin, että ottaa vähän juomista ennen kuin lähtee tähän. Oota vähän. Nyt lähtee. Hyvä ja niin. Oli vähän osittuneella katsoa. Vähän porukka sanoo, että vähän fyysinen kulma on. Eteenpäin vai? Mene vaan eteenpäin. Tuolla ollaan parkissa siinä pari kiveä sen jälkeen, niin sitten ollaan maalissa. Ai, vittu. Hyvääkö pääsi ajaa itsensä niinku vittuun vaikeeseen. Siihen se sitten ekakin vei. Mikä vittu se runta? No on se.
oikein mukavaa hommaa. Otin tuon takakameran nyt pois, kun näytti siltä, että ei se oikein meinaa pysyä tuolla kyydissä. Niin sen voisi pistää jossain vaiheessa taas takaisin. Jahas, sitä käytiin tankkaamassa ja nyt matka jatkuu. Pientä siirtymää nyt sitten takaisin tonne oikealle reitille takaisin. Tää on tämmöstä isompaa tietä. Pikkusen tuossa satoi enemmänkin jo, kun oltiin tankkaamassa, että vähän on semmonen viileähkö olo, mutta kai se tästä lämpee, kun pääsee taas pienemmille poluille. Tosiaan 60 kilometriä ajettu ja 107 jäljellä, niin ja 3 tuntia menty. Mä toivoisin, että mä tommoseen 3 tuntiin, 4 tuntiin saatais tää ajettua maaliin. Mutta lähdetään kattoo mitä tuolta vielä edestä löytyy. Siellä ei pitäisi olla mitään pahaa nyt. Paljon heinä oli tätä korkeata. Että ei näe paljon missä ajetaan, mutta ei ollut mitään vettä nyt eikä muuta, niin kuin yleensä siellä saattaa olla aika paljon mutaa ja muuta. Puita on poikittain muutama siinä matkan varrella, niin ottakaa varovaisesti niissä. Hana auki. Keulat pystyssä. Keula pystyssä ja kyljelleen. Puitteli vähän sillä viistos. Niin. Ja ne on siis ne kaatunut ne puut sitten vähän viistosti, että yrittäkää mennä suoraan ylittä. Ja minä on varmaan eka, joka kaatuu niihin, että... Mutta tämän halusin kertoa. Sitten kun ollaan se joki ylitetty, niin sitten on ehkä joku 5-6 kilometriä siihen, tai ehkä 10-15, mutta helppoa ja nopeeta sinne grillille, kodalle. No niin, jatketaan. 5-15 kilometriä. Jotain sellaista. Helppoa soratietä. Alkaa kyllä kasvaa tämäkin umpeen meidän reitti. Vähän umpeen kasvanutta, mutta ei se haittaa. Onpa kyllä. Lisää tulee vaan. Tässä on tää alamäki. Tässäkin olisi tuo etujarru ihan poika. Oli onneksi pitoja. Keula tykkäsi aika pahasti. Vähän tökkää siinä montupuolella. Tähänkin videolle tulee taas huokaus. Siellä onkin pikku pyörä takana, niin ei tarvitse katsella pääsee varmasti.
Tuossa. Ei nouse. Hyvä. Tää. Uudestaan. Tuonne päin. Oi vittu. Hyvä. Parkkeeraus puitten väliin. Hyvä, kun just ajattelin, että ei tosta voi mitään käydä. Oh. Näin siinä käy sitten. Onneksi oli tapeilla. Ehti hypätä pois kyyhistä. Tämä vaan nepparia. Pitää laittaa, kun pysäyttää. Nää hajoos nää kiinnikkeet, ei sille voi tehdä oikein mitään. Kyllä se siinä pysyy. Mä laitan sit, kun pysähytään, niin sitten kiinni. Hyvä. Ei uskalla mennä tuohon kovin lähelle, kun lähtee sieltä ampuu jollain. Hyvä. Mutta joo, nyt ollaan tuossa grillipisteellä tosiaan ihan näillä näppäimillä, niin korjataan pyörä ja katsellaan sitten lisää, mitä sen jälkeen taas tapahtuu.
so high. Feet on the ground, but I still get by. Rules were made for someone else to try, but not me, not me. Ooh, they said slow down, son, take your time. But I was born running every stop sign. Sky is the limit, no chance to hold. Sky is the limit, I'm breaking the mold. Sky is the limit, I'm out of control tonight. Every doubt just feeds the flame. Every scar reminds me why I came. I've been broke, I've been blessed, carry faith in an empty chest. Tämmösiä tähän on just pistetty. Saa tarkkana olla. Kerran tullut ajettua suoraan tosta. Navigaattoria tuli katsottua vähän liian tarkasti, niin meni kurvi suora. Jorille terveisiä, että olit samassa pusikossa kanssani silloin. Oo. Oliko puu välissä? Se oli se puu tälle. Varo, siellä on puu tälleen sitten. Siellä on puu, kato, poikittaa tossa. Hyvä. Jes. Tuolta reunasta siinä on puu tossa, niin hyvä. Lähdetäänpä kattoo, miten meidän tällä kertaa käy.
Tää on tää ensimmäisen miehen kiroukset. Lähde testaamaan. Vittu samaan tien. Hyvä, hyvä! Vittu, että naava ihan paskas. Nenäreijät täynnä. No eipä! Hei, mikä Saksa seisoo? Niitä on Espanja seisoo. Ota! Hajoaako nyt joku vai lähteekö se? Ota, se voi mä hetken sieltä lähteä. Ootahan niin. Joo. Nostetaan takapäin. Tuo samannäköinen kun oli se siellä uralla se italialainen kaveri sai kans melko lailla. Hyvä! Tosta reunasta. Sitten tosta jostain. Oota, mä otan mun hanskat pois, ne on just ees. Ota. Kui saatana just tähän ainoalle ajolinjalle pistä. Jonkun tämäkin pitää dokumentoida. Hyvä pojat, kyllä se lähtee. Hyvä. Hei. Uudestaan. Mä kysyin, että tiedetäänkö tästä. No hyvä tästä tulee. Hyvin se imee kiinni, sitten kun seisoo vähän aikaa. Ei pääse yksin ollaan. Lopussa vielä puu poikitta. Paina. Ei paina enää. Pitää nostaa vähän keulata.
ei saa parkkeerata. Ei vai. Niin yritetään saada se tänne. Voidaan tähän pistää se. Ajat tunne ylös. Ajaa ja parkkeeraa siihen. Tässäkin aika hyvä on. Tästä saattaa vauhdittaa. Mulla oli ihan selkeä suunnitelma, että mä tuohon mänkiä jäljelle taas. Ei. Voidaan tähän saada. Joo. Vasemmalla on aika kuiva. Polulle, niin se tuo polku kestää. Sulla on hyvät nostoraudat tässä. Joo, on ihan kunnon. Nousisiko se pinnalle, kun... Jos vähän vedättää. Kenttä on tyhjä. Tuttu kohta. Näin kenttä. Kentältä vaan. Niitä vaan loikkaa tuo pehmiä yli ja matka jatkuu vaan. Kyllä se on kevyt pyörä. Alkaa olemaan reissu finaalissa. Peilit alkaa irtoilee. En tiedä toimiiko kamera enää. Tabletti meni taas tuohon puhtiluuppiin, eli tää lähtee nyt sit seuraavaksi heti maanantaina kohti Portugalia ja saavat korjata. Eihän tästä tuu mitään, että heti kun sataa vettä, niin lähtee navigointi pois käytöstä. Tää on niinku aika tärkeä kuitenkin. Tässä nyt vielä paikallisesti kun ajelee, niin tietää mistä pitäisi mennä suurin piirtein. Mutta niin jos mädissä käy samalla lailla, että ei olekaan enää karttaa mistä seurata, niin kyllä heikoksi menee sitten se reissun vetäminen sen jälkeen. Mutta tässä on vielä aikaa, niin ehtii käydä huollossa nyt sitten ja ajellaan kännykän näytöltä sitten sen aikaa. Ja näin tämäkin video tulee päätökseen. Paljon piti jättää pois, paljon oli hauskoja kohtia, mutta kaikkea nyt ei saa tähän ja tästäkin tuli vaikka kuinka pitkä jo. Kiitoksia kaikille kanavan tilaajille ja varsinkin jäsenille. Ja jos ette ole kanavaa tilannut, pistäkää kanavat tilaukseen, pistäkää peukkua, pistäkää kommenttia, kaikkea saa tulla. Ei muuta kuin seuraaviin videoihin. Se on morjens! Moottori herää, sydän lyö, polkea hiekka tiet